No niin, oikein hyvää päivää Mehtimäkeläisestä. Kuten viime viikolla luvattiin, niin ollaan vähän erinäköisessä kattauksessa sitten tänään. On hiihtoloman viikko ja Mehtimäkeläisen toteutuksesta vastaa Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulun opiskelijat, jotka on lomalla ja eikä mahuttu tuonne K5 studioonkaan, niin mennään ihan tälleen kännykkäpohjalta. Mutta asiahan sinänsä kyllä tulee varmasti selväksi. Pudotuspelien ensimmäinen kierros on saatu pelattua. Jokipojat hoiteli Kiekko Vantaan 3-0. Aika, sanotaanko, perussuorituksella kuitenkin. No joo, kyllä ei varmaan kumpikaan päässyt ihan esittämään parasta. Ja näytti vähän siltä, että Jokipojat pelasi sen verran minkä tarvisi. Ei tarvinnut ihan kaikkea esittää kuitenkaan. Joo, kyllä itse näin ihan joka matsin, niistä kävin Vantaallakin katsomassa. Ja vaikka nyt tuossa Pikkaraisen Jarno sanoi, että Vantaalla piti ihan tosissaan taistella, niin no, ehkä me en sit vaan ymmärrä hienoksia, mutta kyllä se noista poikien hallussa oli aika selvästi sekin peli. Kyllä se vaikutti siltä, itsehän en nähnyt sitä, mutta kyllä ja 3-0 suoraan poikkeja jotenkin vähän alistunutta ja olisi luullut tuohon viimeiseen pelinkin, että Kiekko Vantaa olisi tullut kovemmalla sykkeellä, mutta tuntuu, että ei saanut itsestään niin. Vähän oli semmoinen luovuttamisen maku jo etukäteen, jos nyt rumasti sanotaan. Kyllä kai tietysti sielläkin nyt pelaajat yrittää, mutta tilanne ihan hyvä systeemi on periaatteessa.